Idea lähti siitä, kun mä Pia oli, kun mä mietin eka kauppaa, mut ei. Niin. Pia sanoi vaan yhtäkkiä kidnappaus, koska joo, toi on hyvä, toi on hyvä. Vaikeinta. No, päättää mitä siinä tapahtuu. Se käsihiedos oli. Se oli vaikee, koska ei vaan tullu sitä ideaa, mut sit kun se tuli, niin sit se oli helppo hetkossa. Meillä on vaan hirveen synkät musiikit kaikki. Oletko katsot kunnolla tätä? Kun oltiin tossa käytävässä kuvaamassa, niin ne nauroi oikeesti ihan koko ajan, kun ne tuli. Se on tuottaa varmaan 8 kertaa. Mistä menee meillä nauruksi, Pia? En tiedä. Kato, me ollaan me. Kuvaatko se vielä?